ja uimarit-valmentajat huomattaahan sitten, että aikataulun mukaisesti pojat on latuneet, mutta 100 metrin rintauimintiin jaetaan palkintoja. Palkinnot jaetaan lajeista 1, 2, 5, 6, 7 ja 8. Eli nuo lajien 3 ja 4, 50 metriä vapoja, ne ovat alkukilpailut, joten ennen mitallien ja palkintoja jako on vasta illan uintien perusteella. 13-15-vuotiaiden kärkipaikalla laudalla Lahtinen 34, 12. Seuraavaksi valmistautuu erä 7, naisten kuuma erä. Rata 1 tyhjä, rata 2, Noora Siltari, Kemi Kummaseura, rata 3, Anni Rajaniemi, Oulu Uinti, rata 4, Heidi Kivio, Jasmin Mikla Vuodatti, rata 5, Evelina Palo, Kemi Kummaseura, rata 6, Riikka Korpi, Oulu Lohet, rata 7, Saara Luokkanen, Kempelin Rinta, rata 8, ja Jätsi. Näin 13-15-vuotiaissa ensimmäisenä maalissa Laura Lahtinen, 1-13, 74 katkustajalla. Tilasta kärkisi tiukka kamppailu, toisena maalissa Mini Luppari, 1-17-10 ja kolmantena Senni Outen, 1-17-13.